paikalliseen Prismaan. Katsoa, jos löytyisi jotain syötävää. Jes, mennään katsomaan. Paikallinen lihahylly. Kalkkunaa. $360, 300 grammaa, 320, eikä mitään. Yhtään rasvaa, ei mitään jänteitä. Naudafilettä. €4, 4,75. 350 grammaa. Sitten tonnikalaa. Oikein hyvää, parempaa kuin Appa Suomessa. 27 grammaa proteiinia. Pari niitä. Rahkat ja vastaavat täällä on melko kalliita. €55 purkki. Tää on kyllä paljon parempaa kuin suomalainen, mutta siinä on kyllä rasvaakin sitten. Haluan maitotuotteiden kanssa välillä ongelmia, mutta testataan yksi semmonen. Ja sit vähän erilaista, mitä Suomessa ei tulisi ostettuuksi. Parman kinkkuu tai ilmakuivattua kinkkuu maksaa Suomessa pauttiin puolet enemmän ja siinä on 12 rasvaa ja 30 proteiinia, yhtä hiilaria, €50, 90 gramman paketti, eli se rasvakin on hyvin tuommoista näkyvää, että jos haluaa siitä vähän päästä eroon, niin siitä helposti pääsee. Tähän hintaan kannattaa ottaa ennemmin tätä kuin mitä teollisuuskinkkuu, missä on alle 20 grammaa proteiinia. Leipää. Tuoreet leipiä. Viisi täysjyväpatonkia, €20. Tää on lisäksi vielä yksi ihan täyskokoinen patonki. Se taisi olla 80 senttiä. Paikallista pullatarjontaakin on aika reilusti. Hinnat on myös hyvin halpoja verrattuna Suomeen, €50 pakettiin. Sitten vielä vähän pastaa. Tommonen. Jonkun verran 5 grammaa kuituakin. Edes €30 pussi. 2,60 kiloa, aika sama hinta kuin Suomessa. Semmonen. Tämmönen paikallinen roiskeläppä. Sillalla on joskus semmonen olo, että ei ole liian lihava. 9 grammaa rasvaa, valttiin 30 hiilaria ja 12 proteiinia. Ei mikään paha. Tää on
400 grammaa, eli siitä tulee yli 40 proteiinia ja maksaa 2,75. No niin, elikkäs mitäs nämä kaikki sit makso? Eli siellä on yksi paketti luomuomenaa, pussillinen banaaneita, siinä on 6 banaania, yksi iso patonki, pienempi pussipatonkei, sitten on pussi pastaa, 600 grammaa tonnikalaa, 180 grammaa ilmakuivattua kinkkuu, 200 grammaa kevyt juustoa, 350 grammaa naudan filettä ja 2 320 gramman paketti kannan filettä, tai se sanoi aikaisemmin väärin, että kalkkunaa, kun yleensä kalkkunaa, kun se on vielä halvempaa. Ja vähintään yhtä hyvää. Sitten pari rahkaa, 1 urheilujuomapullo, pari cheat-ateriaa ja 1 6,5 litran päkki kivennäisvettä. Ja se oli sit kaikki 44 euroa 35 senttiä. Eli melko edullista. Tässä on nyt riisit puuttuu, sitä oli jo ennestään. Muuten aika lailla 2-3 päivän ruuat ja pelkästään tota lihaa on tos kilon verran. Ja yli puoli kiloa tonnikalaa, 200 grammaa kinkkuu ja 200 grammaa juustoa, eli melkein, ja plus tietty nämä rahkat, et yli 2 kiloa hyviä proteiinilähteitä. Yes. Niitä sit kokkaillaan tuolla hienossa keittiössä.